Niin, no. Saatiin sitten makaa. Niin. Niin menee tilanne, jos kauheita kipuja. Infosta hakemaan apua. Me aiomme tehdä Manner-Suomen tasolla historiaa täällä. Me aiomme pitää Manner-Suomen suurimman maihinnousunäytöksen, taistelunäytöksen täällä tänään 10 minuutin kuluttua. Kaikki valmiina. Nauttikaa olostanne. Muistakaa juoda nestettä, täällä on suhteellisen lämmin. Tämän pienen näytöksemme, minkä nyt aiomme tehdä. Vuonna 1042 novgorodilaiset yhdessä karjalaisten kanssa, oletettavasti, niiden historiallisten lähteiden mukaan, jota meillä on, tekivät ryöstöretken Hämeeseen. Tämä on ensimmäinen kirjallinen maininta hämäläisistä erikseen nimellä Jeem. Eli täällä ollaan nyt jeemejä. Jeeme. Itse asiassa mä pidän tuosta. Koitetaanko, että onko yleisö hereillä? Koitetaan toistaa perässä. Jeeme! Jeeme! Loistavaa! Vielä kerran! Jeeme! Jeeme! Mahtavaa! Onko meillä täällä väkeä, jolla on karjalaisia sukujuuria? Löytyy kun pipoa ja puheesta tunnistaa. Koskapa Novgorodin mukana on luonnollisesti karjalaista väkeä, koitetaanpa huutaa perässä. Karjala! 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 Loistavaa! Minusta tuntuu, että se oli melkein kovaäänisempää. Te olette upeita ihmisiä. Ja sitten kaivetaan lunttilappu esiin, että asioista selvitään. Kaukana muutama tiedustelija näkyy lähestyvän tätä avointa kenttää, jossa joukko hämäläisiä viettää aurinkoista alkuiltapäivää harjoitellen, keskustellen, todennäköisesti myöskin juopotellen, niin kuin siihen aikaan saattoi olla tapana. Muutama lapsi on siellä mukana reissussa. Osalla on kypärät päässä. He ovat valmiina vähän harjoittelemaan tai ovat juuri harjoitelleet. Ja harjoittelevat nämä huutamistakin aavistuksen verran.
Tiedustelijat alkavat olla lähempänä tapahtuma-aluetta. Jokohan se vene tuli. Ja he saapuvat tänne niityille. He lähestyvät varovasti ja aseistettuna. Onhan tällä hetkellä käynnissä Novgorodin hyökkäys Hämeen alueelle hämäläisheimoja vastaan. Tiet ovat vaarallisia ja ajat väkivaltaisia. Ei se tarkoittanut. Se oli Tämän takia he saapuvat aseistettuna, mutta nostavat tyhjän kätensä rauhan merkkinä. älä välitä. Hämäläiset Kato nyt. lähettävät muutaman miehen selvittämään, että mitä nämä uudet tulijat ovat. Se on hyvä olla varuillaan näinä aikoina, kun kyliä poltetaan Noin miettii. ja teillä ryöstetään väkeä. Kulkijat kertovat olevansa tiedustelijoita kauppiaalle, joka on tulossa 2 veneen kanssa Vanajalta. He ovat nousseet ylös Vantaanjokea Vetokankaan kautta tulleet Vanajavesistöön. He näyttävät, että tuolta ne veneet tulevat juuri niin kuin sanottiin. No oli. Ja kaikki on hyvin. Hämäläiset tuntuvat uskovan tämän asian ja rupeavat hieromaan kauppoja. Se ei tiennyt, että sä et tykkää. Heillä näyttää olevan siellä orja. Orjuushan oli tuohon aikaan normaalia myöskin Suomen alueella. Vangittuja vihollissotilaita tai taistelijoita. Ja heidän kylän väkeään usein orjuutettiin. Olihan järjetöntä heittää hyvää työvoimaa hukkaan. Siellä on kovat hintaneuvottelut tällä hetkellä käynnissä. Pieni kiilimuori välissä tiedustelijat ovat epäilemättä karjalaisia, jotka ovat matkustaneet Hämeeseen aikaisemminkin. On hyvä muistaa, että myöskin rautakauden lopulla, niin sanotun viikinkiajan loppupuolella, kielet eri alueilla Suomessa olivat hyvin erilaisia, mitä ne ovat tänä päivänä. Ja yksittäiset murteet saattoivat erota enemmänkin toisistaan, mitä ne eroavat tänä päivänä. Mutta näyttää siltä, että siellä jonkun näistä kauppaa saadaan aikaan. Orja ei tuntunut hirveästi kiinnostavan, ja nyt kaupataan metalleja. Raudasta ja teräksestä on Se ei puhuttu. enää huudata. Veneet hiljalleen lipuvat pitkin Vanajaa. Suurempi alus nimeltään Sotka johtaa Lettaan. Perässä tulee pienempi, sisävesille tarkoitettu alus Inkeri. Suussani sitä ei voi huutaa. Se ei varmaan Tässä on teillä erinomainen tilaisuus katsoa vähän minkälaista varustusta varakkaammalla soturilla on saattanut olla päällään. Hyvin varakkailla on voinut olla rengaspaitakin. Miekat ovat myös olleet rikkaiden aseita. se muisteli. Neuvottelut kestävät. Paljonko jo Siellä yritetään nyt ostaa jo perintökalleuksiakin. Pitäisikö ne tästä huolestua? paljonko kestää 2 matkalaista ovat kumminkin hyvin jääräpäisiä tässä asiassa, eivätkä halua luopua kaupankäynnistä kovin helposti. Veneet lähestyvät tähystä ja johtoveneen keulassa etsii sopivaa rantautumispaikkaa. Hämäläisiä alkaa vähän epäilyttää, minkä takia tavallisilla kauppiailla keskellä vesistöä on kypärät päässä. Tiedustelijat selittävät, että vesistötkin ovat vaarallisia tänä päivänä ja onpa tiedetty, että nälkäiset linnut nappaavat kaloja ja tiputtelevat soutajien päähän. On se hyvä kypärä ollut. Hämäläiset eivät oikein tahdo uskoa tätä. Kun aavistuksen kiristyy, mitä se tekee?
Valtaosa porukasta keräilee hiljalleen tarpeitaan. Tilanne näyttää hyvin epäilyttävältä, minkä takia johtoveneen keulassa olijalla on kirves kädessä. Tiedustelijat kertovat, että sillä on hyvä lyödä maahan kiinni, kun vetää venettä rantaan. Hämäläiset toki tietävät, että eihän tässä ole mitään järkeä hyvää asetta ruveta lyömään maahan. Alukset rantautuvat. Sotka on saanut kosketuksen rantaan. Se tulee rantaan. Ja miehistö alkaa nousta veneestä main hyvässä järjestyksessä kilpien kanssa. Kilvet, kypärät, aseet käsissä. Hämäläiset alkavat tässä kohtaa jo vähän hätääntyä, että eihän tämän näin pitänyt mennä. Pieni kahina puhkeaa tiedustelijoiden ja hämäläisten neuvottelijoiden kanssa. Ja hämäläiset antavat käskyn muodostaa rivistön, tarttua aseisiin ja puolustaa omiaan. Kaikilla on ympyrä. Niin on ympärillä. Tääkin on täällä, joo. Yksittäinen kahina, kaksintaistelu puhkeaa kehän keskellä. Siellä lyötiin miestä ilkeästi pää pahan näköisesti. Sattui Novgorodin tiedustelijaan, mutta hän on edelleen pystyssä. Siellä on tanskalaistyylinen kirves Novgorodin tiedustelijalla. Keihässä kilpi, joka on ollut aikansa tyypillisintä aseistusta rivimiehelle. Niin kaatui hämäläismies. Nousi vielä ylös. Toinenkin kahina puhkeaa. Jälleen kerran kansalaistyylinen kirves, nyt Mieka ja Kilven kanssa olevaa vastustajaa vastaan. Siellä on Inkerin kippari tällä hetkellä opettamassa hämäläiselle, että mistä se kana tekee ja mitäkin. Hämäläiset alkavat kerätä rohkeuttaan, huutaa sotahuutoa. Novgorodilaiset muodostavat rivistöään rauhallisesti. Ja rantapuolta kuuluu ääni. Tässä ei ole ollenkaan kaikki novgorodilaiset ja karjalaiset. Vaikka on saapunut lisää vahvistuksia täydentämään Novgorodin rivistöä. Ne tulevat hirveällä itseluottamuksella täyttämään prinssinsä tahtoa. Tällä pienellä osalla ryöstöretkeä toki ei ole prinssi mukana. Heillä on määrätty päällikkö. Ja novgorodilaiset määräävät väkensä linjaan. Meillä on nyt 2 kilpimuuria kentän molemmissa päissä. Ne keräävät rohkeutta. He huutavat, saavat adrenaliinin ylös. Sekä itsessään että teissään. Novgorodilaiset ovat päättäneet käyttää jousiampuja vastustajan linjan pohdittamiseen. Tekevät tilaa ampujille, jotka ovat muurin takana. Ja nuoli alentää. Ja Novgorodilaiset lähtevät ensimmäiseen hyökkäykseen. Siellä on nämä yksi hämäläinen haavoittunut nuolesta. Annakaa maassa. Nuoli on lävittänyt pernan. Novgorodin rivistö lähestyy hämäläisiä lähestynyt varovasti. Tarkoituksena on tunnistava vastustajaa, katsoa, että mistä heidät on tehty. Ja rynnäkkö! Taistelu riehuu kentän toisessa päässä. Toistaiseksi molemmat osapuolet eivät halua vielä sitoutua liikaa tähän hyökkäykseen. Ja novgorodilaiset antoivat juuri perääntymiskäskyn. He irtautuvat. Heidän päällikkönsä, joka seisoo rivistön takana. Ypäräpäisenä. Miekkavyöllä. En nyt nähnyt sen, mitä hän tarvitsi nähdä. Ja hän
uskoo vahvasti kykynsä voittaa tätä taistelua. Ja voittajallahan on tällaisessa taistelussa tiedossa orjia, ryöstösaalista, mainetta ja mammaa. Pieni kaksintaistelu on puhjennut ylitojen välille. Siellä on Karjalaston Berserkki. Lyömätty miehumaan keskellä rivistä ja hän ei ole kyennyt kontrolloimaan itseään. Nyt ilmeisesti kokonaan sisään tuossa ei onnistunut. Nyt osuu lyönti perille. Ja hamalaisten mies. Vielä kaatuu miestä. Niillä kaikilla on Kypärällä päähän. Tuo tuntuu pahalta. Molemmat miehet alkavat olla aivan lopussa. Taisteleminen tällä hetkellä täällä tuollaisessa kotisovassa on raskasta touhua. Hämäläisten uusi sankari vetäytyy omaan linjaansa. Muutama novgorodilainen lähtee pelastamaan haavoittunutta ystäväänsä vihollisjäkistön edestä. Vielä tuntuisi puolialaston Berserkki olevan kumminkin hengissä. Hän on vaan haavoittunut pieni tällä hetken, mutta tuskin tuo häntä kauan pidättelee. Ja novgorodilaiset lähtevät uuteen hyökkäykseen. Tällä kertaa he hyökkäävät kunnolla. Hyvä yleisö, osoittakaa suosiotanne tälle taistelulle. Tällä ei ole Manner-Suomessa ennen nähty. Hei! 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 Ja hämäläiset lähtevät painamaan Novgorodin linjaa takaisinpäin. Hämälaiset ovat selvästi sisuutuneet ja painavat Novgorodia taaksepäin ja Novgorod on pakotettu irtautumaan. Novgorod lähtee vetäytymään myös Jaavistuksen taaksepäin. Ja siellä on mies Simoissansa yritti lähteä haastamaan rivitään. Hänen toverinsa oli kuitenkin sitä mieltä, että tämän ei ei tule mitään. Ja kaksi jättiläistä rupeavat riehtään siellä. Mies haavoittuu jalkaan. Hamalaiset saavat rohkeutta ja voimaa. Novgorodin johtaja leputtaa joukkojaan. Hämäläisillä puolustajilla ei ole sinänsä mitään kiire, he jaksavat kyllä. Tässä on huuteluja. He keräävät uudestaan rohkeutta. Koettavat pelottaa ja ärsyttää vastustajaa tekemään virheitä. Ja hyvä yleisö, hyppitään edustajan mukaan. Hus! Novgorod on muodostunut kiilan tarkoittaa hämäläisten kylpymuurin läpi. He lähestyvät ja hämäläiset lähtevät kiertämään Novgorodin sivustojen ympäri. Novgorodilaisia mahdittaa, miestä kaatuu. Haavoittuneita ja kaatuneita putoaa maahan. Novgorodin sivustojen hermojen kestänyt ovat lähteneet irtautumaan veneille päin. Pyrkivät tasoon katsotuun, hämälaiset ovat irrottaneet sivustoistaan muutaman miehen. Novgorodin keskusta on saarrettu. Taistelukanta päätyy. Suurin osa näistä yksittäistä kaksitaisteluista, mitä tänne rannalle on levinnyt, on päätynyt Novgorodilaisten tappioon.
Ja kotiin joutuneet novgorodilaisten karjalaiset ovat pakotetut antautumaan. Viimeiset urheat yksilöt yrittävät ryhmäköydän motista ulos. Kyllä kuitenkaan onnistumatta. Ja niin kävi, että hämäläiset ovat voittoisia. Hyvä yleisö, osoittakaa suosiotanne! Ja perheen pienimmille on hyvä tietenkin tässä vaiheessa kertoa, että ketään hän ei oikeasti sattu. Siivotaan tässä sen vähän. Taistelijat, olkaa hyvä ja nouskaa kuolleista. Ja muodostakaa rivi. Kasvot yleisöön. Ei mitään huonon näköinen rivi, vaikka sanon itsekin. Ei ketään sattu oikeesti. Otetaanko nyt kilpitään? Kiitos paljon avusta. Edessäni seisoo valtaisa määrä sotureita. He edustavat monia eri yhdistyksiä. Tämä on ollut yhteistyöprojekti, jollaista me emme ole aikaisemmin tehneet. Tämä on nyt suurin piirtein tuntuu menevän hyvin. Haluan nyt esitellä teille nämä henkilöt, nämä yhdistykset, nämä ryhmät, jotka ovat mahdollistaneet tämän spektaakkelin. Harmaasudet, astukaa esiin! Hei! Paravidin sudet, astukaa esiin! Ulvilan Karti! Astukaa esiin! Kattaa päin. Vanajan sudet! Astukaa esiin! Hei! Olkaa hyvä ja kiinnittäkää huomionne myöskin Järvelä lipuaan veneeseen, sillä seuraavassa vuorossaan Viikinkiajan laiva ry! Ja seuraavana Uuden Start! Ja viimeisenä vaan ei missään tapauksessa vähäisimpänä ystävistä tuolta Sumujen saarelta Dragon Shields UK! Taistelijat, toistakaa perässä! Hakkaa päälle! Hakkaa päälle! Yleisö mukaan! Hakkaa päälle! Hakkaa päälle! Hakkaa päälle! Hakkaa päälle! Kiitoksia! Kiitoksia! Seuraavan kerran tätä spektaakkelia voi tulla katsomaan huomenna kello 12. Sama paikka, samat upeat ihmiset. Muistakaa, että nämä kaikki yhteisöt, yhdistykset, ryhmät löytyvät täältä alueelta. Jos ja kun olette kiinnostuneet heidän toiminnastaan ja siihen osallistumisestaan, voitte etsiä heitä täältä. Kiitos teille kaikille, te olette olleet paras yleisö, jolle minä olen ikinä selostanut yhtään mitään!
It's older.
crazy. Such a long time since yesterday. We did our first wash in the year yesterday. The gods must have thought that we smelled a bit So fresh. Yes. Me ollaan nyt puhtaita. Rankka sade tuli eilen ja... Ainakin ulkoisesti puhtaita. Miten Jukka sullakin on? Jukka piti vähän jynssätä. No niin. Okay, let's play some, what are these? Jigs. Maybe a couple of polkas. This is The Mist on the Mountains, the first tune. The second tune's called I Buried My Wife and Danced on Her Grave. And the last tune of the jigs is called the Kesh jig. Rachel's ready to polka.
little more violin, please. Norjan vuorohevoset 15-15, militaria kentällä. Yeah. Aivan. Be there. Or Jukala be here, yeah. levystä. Meillä on metsässä tehty levy myöskin mukana. Ollaan tänään täällä myöskin 8 ja nyt vedetään tässä ihan hyvä setti. Tehtiin se tuolla Pirun linnavuorella. Metsässä. Syrjässä karhujen ja hirvien keskellä. Karhujen ja Ambiiset. hirvien kakkojen keskellä, aivan. Ja 78 hyttystä löydettiin Richin kiltin alta. Se oli huono hetki. Yksi satiainen tuli. Keltä se oli? Oli satiainen. Oli. All right. This is a song from the County Down in Ireland. This is all about a lovely young girl. Hirveitä juttuja. In the County Down, one morning last July, down a Bowden Green came a sweet Colleen, and she smiled as she passed me by. She looked so sweet from a two-baby to the sheen of her nuts brown hair. Such a cool thing else, so I shook myself to me say I was standing there. From Bantry Bay up to Derry Cave, from Galway to Dublin Down. No maid I see like the brown Colleen that I made in the County Down. As yon was stretched, so I scratched my head, and I blew with the feeling rare. And I says I to the passerby, who's to me with the nuts brown hair. He smiled at me, and he says she's a shimmer Ireland's crown. The young Rosie McCann, but the pants, is the star of the County Down. From Bantry Bay up to Derry Cave, from Galway to Dublin Town. No maid I see like the brown Colleen that I made in the County Down. She'd a soft brown eye and a look so sly and a smile like the rose in June. And you hung on each note from a lily-white throat as you lifted an Irish tune. And the pattern dance you held in a trance as you chips to a reel or a jig. And when her eyes she'd rose in upon my soul, but there's one from our own grey pig. From Bantry Bay up to Derry Cave, from Galway to Dublin Down. No maid I see like the brown Colleen that I made in the County Down. Here we go. She'd be surely there, so I dress on my Sunday clothes, with my shoes shone bright and my hat got right, for the smile from my nut brown rose. No pipe, no horse, no blood, he was turned brown. He was smiling bright on the low way size, is the star of the County Down. From Bantry Bay up to Derry Cave, I'm going with the Dublin Town. No maid I see like the brown Colleen that I made in the County Down. From Bantry Bay up to Derry Cave, I'm going with the Dublin Town. No maid I see like the brown Colleen that I made in the County Down.
We're here in Sahtikula, so we can have a break or two. It's got a chorus. It's a really easy chorus because there's no real words in it at all. Skiddly-addle diddle-dum, skiddly-addle diddle-dum, skiddly-addle diddle-dum day. Skiddly-addle diddle-dum, skiddly-addle diddle-dum, skiddly-addle diddle-dum day. Skiddly, yeah, skiddly-addle diddle-dum. Ah, you get it. Everyone raised their voices and will blow the roof off this tent. There's no mandolin. Hold on a second, I need the mandolin. Do we have mandolin? Ah, there's the mandolin. Okay, let's go. Ja sellaiseen, niin kuin tiedät, ei voimistelua, ei balettia, mikä rikkoo nimeä. Se on sellainen, mikä kehittää. Tässä mä ryppytin, kun mä näin. Joo. Munkkeja, niin kutsuko ne pyörät? Se on motaro. Niin, kerrankin. Ei. Se on pienessä. Semmosta dramaattista matalan mieslaulajaa. Ei.
Se on juurikin näiden markkinoiden joka kertaa. Vaikka mä niinku aina mietin sitä, että jos mulla on tonne muutama erilainen solkimalli tuossa, niin kyllä ne piisaa. Täällä kaikki muutkin tekee solkia. Ei, kun sulla on sit joku spessi. Ja se on aina vähän parhaa. Joo, mutta Harju on meillä viimeisessä eläkepäivissä. Vastaavasti punosukuiselle naiselle. Ja sitten toi No se menee Hannalle, että kyllä se vähän niin kuin siinä. Et sä tommosen ajan nähnyt mitään. me pyöritään samaan. Tää juttu on hetken päin. Joo, näin tehdään. Eikö se ole kiva, niin kestää säilyttää juttua vähän. Niin, no. Mä oon silleen. No niin, mennään vähän eteenpäin.
tuotte te, hyvä yleisö. Ja nyt katsotaan, lähteekö Hämeestä ääntä, kun minä huudan susien tunnushuudon. Voima! Tämä yleisö vastaa! Kunnia! Ja koitetaan. Voima! Kunnia! Mahtavaa! Vielä kerran! Voima! Kunnia! Loistavaa! Tämä on musiikkia vanhan skaldin korville. Koitetaan vielä paria muutakin huutoa. Kun minä huudan verta, te vaaditte verta minun kanssani. Verta! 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 Loistavaa. Ja kun on aika kuolla, te olette mukanani vaatimassa kuolemaa. Kuolemaa! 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 Hienoa! Tämä on mahtava yleisö. Pidetään tämä ääni yllä taistelun loppuun saakka, niin meille kaikille tulee mahtava kokemus tällä kentällä. Hyvä yleisö. Paravidin susien terästaistelunäytös alkaa. Ja minä en äsken esitellyt itseäni. Minun nimeni on Tyr Skaldi. Ja jos te ette tiedä, mikä on skaldi, niin muinaisessa viikinkiyhteiskunnassa skaldi oli aikakirjojen pitäjä ja saakojen sanoja sekä vanhojen oppilas. Kun Lindisfarnin luostari ryöstettiin, skaldi katsoi palavia raunioita ja kirjasi ylös ne aarteet, jotka noista halleista kotiin laivattiin. Kun viikingit ensimmäisen kerran sousivat Finlandiin, skaldi oli mukana noilla laivoilla ja painoi muistiin heidän nimensä, jotka Uudenmaan valloittivat. Mutta nyt on Jarl Frode lähtenyt Pohjolan markkinoilta Hedebyyhyn. Ja siellä hän on tavannut Sigurd Jorsalan kävijän, joka on tuonut kaukaisilta mailta uuden, itse kristinuskon muassaan. Ja tuolle matkalle ei skaldia otettu mukaan, sillä siellä kuulemma ovat toiset laulut ja toiset laulajat. Mutta nyt on Jarl Frode palannut takaisin tämän Pohjolan laakson omille markkinoille. Ja mitä noilla markkinoilla tapahtui, sen te näette nyt. Katsohan Skaldi, mitä ne siellä harjoittavat. Se on se lihava munkki, Se on juuri se. jonka Jarl Frode on tuonut Hedebyystä muassaan. Siellä hän kaatelee makeita juomia tämän laakson miehille ja puhuu heille vääriä sanoja ja houkuttelee väärin tapoihin. Et kai sinä, Sigrid, sitä juomaa maistanut? Mitähän sitä maistaa? No miltä se maistui? Uselta. Se johtuu siitä, tiedätkö, olen kuullut, että nuo miehet, kun he kulkevat korkeissa halleissaan ja pitävät hameita, he keittelevät juomaansa ja heittelevät vettä toistensa päälle. Niin minulle on kerrottu. Minä sanon teille, että se on väärin, että tullaan kaukaisilta mailta uusia uskontoja tänne Pohjolaan tuomaan. Minä sanon teille, että se on väärin, että tuollainen munkki yrittää houkutella Pohjolan miehiä uusiin tapoihin. Onko näillä markkinoilla vielä miehiä ja naisia, joiden sydämessä palaa Valhallan tuli? Onko näillä markkinoilla vielä miehiä ja naisia, joille Baldur ja Freja ovat rakkaita? Onko näillä markkinoilla vielä miehiä ja naisia, joiden sydämessä on voimaa? Voimaa! Pohjolan pojat! Minä sanon teille, että teidän tulee mennä tuonne, missä he polvistelevat ja palvovat sitä Jumalansa, joka on meille uusi ja vieras. Menette sinne ja otatte tuon munkin ja raahaatte hänet tänne Skaldin eteen. Ja me opetamme hänelle oikeaa uskontoa, oikeita tapoja. Mutta Jarl Froden miehiin älkää koskeko.
Ei tääkään vahingoittuko miekalla tai kirveellä, sillä he ovat monesti tätä laaksoa puolustaneet. Jos heiltä viedään henki, niin kuka silloin jää pystyyn tänne meitä auttamaan? Ei kukaan! Örkkiä käyttäkää! Menkää ja hakekaa munkki tänne! Oletteko tulleet munkin puheille? Kuuleeko uhan äänessäsi? Munkkiin ei kosketa! Hyvä yleisö, näyttää siltä, että tätä riitaa ei nyrkein pystytty ratkomaan, vaan Tuure ja muut Pohjolan uskonnon puolustajat joutuvat tarttumaan aseisiin näyttääkseen näille viittekristin miehille, mikä on oikein ja mikä on oikea tapa näillä markkinoilla. Jos te olette minun kanssani sitä mieltä, että tästä hommasta täytyy tulla taistelu, niin huutakaa kanssani vertaa! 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 Ja jos olette sitä mieltä, että tuon kurjan munkin pää komeasti koristaisi minun majani ovenkavanaa, huutakaa kanssani kuolemaa! Kuolemaa! Rane! Älä koske Skaldiin! Älä sinä koske munkkiin! Skaldi on pyhä näillä markkinoilla. Mutta meillä on myös pyhä mies matkassa. Minusta tuntuu vähän, että tämä asia on ratkottava asein. Ja jos ei muita löydy, niin Siikit puolustaa minua. Älä sinä! Tuure! Iskaldi! Heille pitää asein näyttää, mikä on oikea tapa tässä laaksossa. Ja nyt hyvä yleisö, jos te haluatte kannustaa omaa puoltanne, niin lyökää käsiä yhteen. Antakaa taistelijoille tahtia, niin että he jaksavat paremmin riehua ja hakata miekoilla kilpiä teidän iloksenne. Ja tästä lähtee. Au! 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 Käsiä Au! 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 Ja nyrkkiä ilmaan! Au! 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 Joko sinun verenjanosi on tyydytetty? Ei ole Skaldi! Onko heitä hyvästi opetettu oikeissa tavoissa? Mutta Tuure, Jarl Frode on hyvä mies. Eikö olisi parempi, jos minä puhuisin hänelle järkeä, ettei kaikkien tarvitse tänään kuolla? Mene puhumaan Frodelle järkeä! Jarl Frode, sinä olet hyvä mies. Me olemme monesti juoneet simaa yhdessä. Mitä sinä sanoisit, jos me palaisimme vanhoihin aikoihin? Ja minä ottaisin tuolta munkilta pään. Ja me menisimme juomaan yhdessä sitä simaa. Ja laulaisimme vanhoja lauluja. Minä voin nostaa sinun kanssasi maljaa,
Noudatamme viintä ja ylistämme viittä Kristiä. Silloin te ylistätte viittä Kristianne Valhallan halleista! Ai! Ei ole kunniaa enää Jaari Frodessa jäljellä. Nyt on aika ajaa tuo Jaarin joukkue tästä laaksosta. Ja siihen me tarvitsemme teiltä apua. Yleensä mukaan! Ei kuulu! Mitä sanoo munkki? Kuunnelkaa mitä munkki sanoo. Kerrankin hän puhuu järkeä. Vaikka muuten noilta huulilta ei ole mitään muuta kuin valheita kuultu. Frode, on olemassa vanha tapa. Voidaan valita kummaltakin puolelta mestari ratkaisemaan sen, kuka täältä markkinoilta lähtee ja mihin uskoen. Vieläkö on viittä Kristin miehissä sen verta kunniaa, että te osaatte noudattaa vanhoja tapoja? Minä luotan uskooni kuin kallioon ja niin joka ikiseen soturiin, joka täällä kanssani kulkee. Me valitsemme soturin, joka näyttää, että ristin tie on voittoisa tie. Tuure! Onko Pohjolan pojissa vielä voimaa? Voimaa! Hyvä ja hyvä yleisö, koska minun ammattini ja työni on skaldi ja te olette täällä Valhallan vanhoina seuraamassa tätä taistelua, on minun tehtäväni kertoa teille, ketkä tällä kentällä tänään taistelivat ja kaatuivat. Tätä viittä Kristin joukkoa johtaa Jaarli, joka on tätä laaksoa monesti miehineen puolustanut, vaikka hän on nyt astunut harhaan. Jaarli Frode Valtaja ja aplodeja miehelle! Hänen päällikkönään, hänen muassaan, soutamassa hänen laivojaan, kulkee mies, joka on nimensä veroinen. Egil Väkevä! Ja heidän laivansa eivät liikkuisi mihinkään, ellei tämä mies olisi niiden airoissa. Mies kuin karhu. Jään! Ja heidän muassaan on monien sotien veteraani, joka ensimmäisenä Jaarli Frodelle kuiski, että Hedepyyssä tiedetään toisista tavoista ja toisista lauluista. Olavi! Olavin poika! Olavi! Minä olen ollut perustamassa tätä joukkoa. 2 olen taistellut Englannissa, Sulujen saarilla. Ja sinä liität minuun, joka olen toiminut niin Jaarilla kuin hänen apunaan. Ainoa sana on kuiskinut. Minusta tuntuu, että sinä olet skaldina yhtä mitätön ja kyvytön kuin pikkujumalasi. Minusta tuntuu, että sinun jumalasi tulee lähtemään häntä koipien välissä tästä laaksosta, joten pidä suusi, Olavi! Ja sitten on heidän muassaan veljekset, jotka lähtivät kotikylästään seuraamaan Jaarli Frodea. Ja sen kotikylän lähtiessään he polttivat, jättäen jälkeensä vain tuhkaa ja kyyneliä. Jan! Kunniaton!
ja Ivar Kalistaja! Ja Ranskan maalta on tullut vahvistukseksi viikinki, joka on mies siellä, missä miestä tarvitaan paikallaan. Pienestä koostaan huolimatta hän on hurja taistelija. Mikko Jaakko! Ja sitten on Hedepyystä tarttunut mukaan nainen, joka koristaa kilpensä kirveillä, sillä niitä hän tarvitsee sekä sodassa että rauhassa. Sikka Teurastaja! Ja tätä Pohjolan poikien joukkoa johtaa Laakson itäpään herra, joka mielellään sanoo ei silloin kun Jarl Frode sanoo kyllä. Tore Erkipoika! Ja hänen päällikkönään, hänen vieressään, hänen edessään, takanaan, minne ikinä Sima hänet johdattaa, on mies, joka jostain syystä on edelleen hengissä. Erik Simapää! Takaisin riviin, Erik! Takaisin riviin! Te olette joukko hulttioita ja lurjuksia! Ja tämä nainen, joka verhoaa kasvonsa rautaan. Koska sanotaan, että pelkkä hänen katseensa voi tappaa, mutta hän haluaa taistella, sillä hän on Sigrid Äkäinen! Ja jos te haluatte tietää, kuka on tuo kultainen neito, joka on murskannut yhtä monta sydäntä kuin jäsentä taistelukentällä, hänen nimensä on Sigrid Ellisdottir! Ja sitten hänen vierellään on nainen, joka lähti Daanien maahan opetellakseen siellä parantajan taidot, mutta huomasi, että hänen käteensä sopii paremmin väkivallan työkalu. Katla Korpinhius! Ja sitten on Hämeestä tarttunut riveihin mukaan Säivil Hiero! Epäkelpo se on! Itse olet epäkelpo. And my audience, tonight I have a special treat for you. All the way from the England, the legendary founding father of our society, the one who sailed to the west, Ragnar Hammerhand! And with him, he brought his companions, Ola Lightbringer! And Fiona the Wild! And also, with them from England, came to our country, Sigrid the Generous! And also, Freya! And together, these people in England are known as the Dragon Shields. Give them some applause! Ja hyvä yleisö, nyt on aika nähdä, miten tämä päättyy. Sillä nyt seuraa kuolema! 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 Jarl Frode! Kuka taistelee Viitta Kristin puolesta? Skalli historiasta! Tehdään hänestä historiaa! Skalli! Viitta Kristin silmien alla! Teidän jumalienne silmien alla! Taistelijakseni valitsen Egil Väkevän! Tuure! Kuka puolustaa Pohjolan oikeaa uskontoa? Kuka tahansa meistä voisi sen tehdä, mutta minä lähden puolustamaan
muinaisia jumaliamme itse! No niin! Näitä taistelusta tulisi mainitsemisen arvoinen, niin taas, hyvä yleisö, teidän on oltava mukana ja lyötävä tahtia mestareille! Ahu! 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 Jarli Frode! Mitä pelleilyä tämä tällainen on? Sinä sanoit, että noudatetaan vanhoja tapoja. Hän jätti lyömättä. Olisit antanut minun mennä Valhallaan! Oli uuden vuoro mennä Valhallaan. Kunniatonta, sanon minä. Me tarjoamme teille vielä mahdollisuuden pelastaa ikuinen sielunne, kääntyä Viitekristin armoon ja käydä ristin tietä voittoon. Me syljemme tämän mahdollisuuden päälle, Frode. Kuolemaan asti! Kuolemaan asti! Tätä ei ratkota muuten. Munkki! Munkki! Meillä on käännettävää! Klaudi lähtee vaan hengissä. Vielä voi. En ikinä Valhalla! Munkki! Annetaan tämän koiran katua vielä tekosiaan. Otatko vastaan? Otatko vastaan Viitekristin ja pelastuksen? Munkki! Munkki! Naista paska! Off with his head! Before I die, I'll see you in Valhalla! Käännytkö? Käännytkö? Mitä meitä pitää? Meidän veljemme ja sisaremme. Älä omenaa laita. Ja niin kävi, hyvä yleisö, että tällä kentällä Viitekristin uskonto oli voittoisa, mutta se oli katkeran suloinen voitto, sillä puolet Laakson taistelukykyisistä miehistä ja naisista oli kaadettu maahan, mutta silti Jarli Frode otti heidät, jotka miekkaan kykenivät, ja lähti munkkinsa kanssa levittämään Viitekristin uutta uskontoa halki Pohjolan.
Ja sanotaan, että ne laulut, joita he tuolla matkalla lauloivat, kestivät yli 1000 vuotta. Mutta Valhallan vanhat jumalat katsoivat alas Varavidin susiin ja nostivat heidät vielä yhteen taisteluun, vielä yhteen huutoon. Varavidin sudet, olette ylösnousseet. You are resurrected. Sudet, prepare for shield wall! Shield wall! Weapons! Sudet ja yleisö! Voima! Kunnia! Voima! Kunnia! Voima! Kunnia! Kiitoksia, saa taputtaa. Kiitos hyvä yleisö! Mutta älkää lähtekö liikkeellä-alueelta vielä, sillä vaikka Varavidin sudet ovat viikingistä hirmuisimmat, verenhimoisimmat ja pelottavimmat, silti on yksi asia, mitä hekin pelkäävät yli kaiken. Iltanuotiolle he kuiskivat, kumpa ei tänään tarvitsisi kohdata polvenkorkuista uhkaa. Kumpa ei tänään pienten sotureiden armeija tulisi ja purisi meitä nilkkoihin. Mitä mieltä te olette, yleisö? Löytyykö täältä urheita, polvenkorkuisia sotureita hyökkäämään kohti Viikinkien kilpimuuria? Kaikki tänne! Menette tuonne, niin teille ojennetaan aseet, joita itse Oodinkin pelkäisi. Minusta tuntuu, että täällä tänään toisella kentällä hienosti puolustettiin Hämettä ja sen kunniaa. Tässä on kaikki soturit, joita löytyy nyt taistelukentälle. Eikö enempää löydy? Jaakko, käy hakea se miakka sieltä takaa. Jos teillä on aseita, odottakaa vuoroanne. Ne, joilla on aseet, muodostakaa rivistö, jota Olavi Olavinpoika komentaa. Eikä pysty. Frode, tuletko komentamaan armeijaa? Aina parempi olla voittajan puolella. No niin. Ja jos jollekulle tänään on tarpeen osoittaa suosiota ja lyödä tahtia, niin he ovat nyt kentällä. Hyvä yleisö! Voima! Ja sitten... Au! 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 Ja sieltä lähtee hurjien taistelijoiden hyökkäys. Viikinkien kilpirivi murtuu. He painuvat maahan. Luovuttakaa miekat niille, joilla ei vielä ole ollut mahdollisuutta käydä viikinkien kimppuun.